Mä oon ollut nyt täysin kasvisruokavaliolla reilut 8 vuotta ja päivääkään en ole katunut päätöstä. Että sen lisäksi, että mä oon nopeuttanut omaa palautumista treeneistä ja kisoista, niin mä oon ollut omalta osaltani vähentämässä ilmaston hiilidioksidikuormaa ja vähentämässä myös eläinten tehotuotantoa. Vegaanihaaste on ihan loistava tapa lähteä kokeilemaan kasvisruokavalioa ja vähän muuttamaan niitä omia ajattelutapoja ja syömistottumuksia. Ehdottomasti suosittelen.